ajokilpailuttaminen 20 metrin hyvityspalvelulla, jolla tilanteet poistuvat 2, 4, 5 ja 11 ja huomioikaa kun pallolta on 3 pois, niin juoksurata poistuu käytössä. Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytty. Kiuruinen toiminta liikkeellä 1 alkeet Piinoa pallolta parhailta paikalla tuolle Evaletille. Siellä Suomen 6 minulla poika sitten ja kannattaa sisällä veikkaatti 8 niin toivokseen tuumassa toisella 7 istutusta. Seuraava tuolla 10 pauskeseen sisäpuolella tulee 9 Belmiessä, kun loukkaa ensimmäisessä kaarteessa 7 hissutusta. Takasuolla ensimmäistä kertaa 10 Albertino, jolta paikalla poistetaan pitkin tulee 3 Evarilla ja antaa painetta. Hetki kuluttua ensimmäistä 5 taidolta takana. Sitten loukkaa kello paikalla 1 Albertino, taas poistaa tarjoajalta lukemissa 46-0. Ykkönen Albertino jatkaa loukkaamistaan. Nyt Ravi löytyy, mutta asetelematta ovat romahtaneet 3 Evarilla, johtaa näin ollen selvästi. Tätä Ravia kolmatta lähtöä. 6 minulla tulee poisena, mutta sitten kun Albertino poistetaan pitkin 10 paussin valtikkaasti. Sisältää pitkin eteen seuraavana 8 Inka Toivokseen, takana tulee 1 Albertino. Näin kulmassa 9 Belmiessä. Siitä tulee mittavia matkaa numero 12 sukun Arvo, kun lähtö 3. Kiuruinen kaupungin Pinikko lähtö voitettu suoralla. Ja hetki kuluttua Suomen teille tulee täyteen, Liipo heikattaa siitä ja tarjolla kuuluu 43-5. Kierros lähtee hetken kuluttua täytiin ja kun Suomen 10 Olskuotin valtuusen Suomen paikassa, joka on lähtöä 3. Yksi Albertino menee toisella pitkin lähdöksi Geotekosta, joka seuraa 3 Evarilla ja toisessa kulutuna matkaa C6 Hirmulan Toivo. Sisältää pitkin eteen seuraavana 8 Inka Toivo. Toisella pitkin kolmantena 9 Belmiessä. Tästä tulee hieman rakoa. Sisältää pitkin etenee seuraavana 12 sukun Arvo ja sitten tulee pitkä kaula 7 istutuusma 13 Venäjän Kikka. Viimeisellä tasolla ollaan Viiroilla jatkaa 10 paussia, puolella siis 37 0. Ja sellaiset eivät jatkuvat kärjessä Rinnan Laakyksin Albertino tulee toistetaan pitkin kielojoista seuraa 6 Hirmulla Toivo. Kun viimeinen 5 on pyörättänyt käyntiin, sisällä tulee seuraavana 8 Inka Toivo. Jälkiryhmässä vielä mukana 3 Evarilla ja 9 Belmix. Loppukurvin toisessa ollaan sieltä takkaa niin 300 metriä. Aalsuojalle tullaan 10 paussin johtaa ja 1 Albertino. On tällä hetkellä siinä tiukimpana haastajana myöskin ulos kävellään. Sieltä ulkoa tulee 6 Hirmulan Toivo. Aivan ulkoa koittaa 9 ja 8 Inka Toivo myöskin kärkimatsiin. 1 Albertino jyrää johtaa Riikkonen jälkeen. Mutta vahvan loppuvedon esittää 8 Inka Toivo. Välissä on 6 Hirmulan
Ruotsalaisen kärkeen 8, Inka Toivola. Yleensä 500 metriä 37 0. Tässä